Lihavuuden hoidon päätarkoitus on kohdata asiakas ja ymmärtää oikeasti, mistä hänen painonhallintansa ongelmat johtuvat, ja auttaa siitä eteenpäin muuttamaan elintapoja pysyvästi niin, että paino laskee ja myöskin pysyy poissa, jota kautta hyvinvointi paranee ja terveys paranee. Tässä kokonaisuudessa on tosi tärkeää ymmärtää tämän ihmisen koko painohistoria, mistä painonhallinnan vaikeus kumpuaa, koska se alkoi, mistä se ehkä lähti johtumaan. Ja sieltä kaivaa myöskin syitä sille ratkaisulle. Onko kysymyksessä vaan se, että syömistä pitää vähän parantaa ja liikkumista parantaa, vai onko kyseessä jaksamisen ongelmia? Tai unta pitää parantaa, tarvitaankin työnohjausta, onko ehkä joku ihmissuhde asia tai joku elämän kriisi meneillään? Voiko olla kyseessä joku sairaus, jota pitää hoitaa paremmin, jota ei ole huomattu, vai onko kyseessä ehkä jonkinlaisia mieliala-asioita? Tavallaan kuunnellaan ja tutustutaan sen potilaan ja tilanteeseen ja taustoihin, jotta löydetään ne askeleet eteenpäin. Ja kun otetaan askelia eteenpäin, niin ei vaan yritä puristaa niitä tuloksia, saada jotakin painoa alaspäin keinolla millä hyvänsä ja sitten toivotaan parasta, että paino pysyy alhaalla. Vaan oikeasti pidetään huoli, että mitä tahansa tehdäänkin painolaskun aikaansaamiseksi, niin aina ollaan koko ajan opettelemassa niitä pysyviä elintapoja kaikilla niillä elintapa-alueilla, mitkä painoon liittyy.